Moi! Se olisi kolmannen olutkalenterin luukun paikka ja Teppokissa on tällä kertaa kaverina. Haluaisitko se tuossa sylissä nukkua? Ja on itse asiassa aika fiiliksissä, koska tällä kertaa meillä on tämmöinen ollut. Tosi hyvin tuo tarkentaa siihen, mutta kyseessä on Track Brewing Company, eli manchesteriläinen panimo on kyseessä. Ja tämä kyseinen panimo on sellainen, että en ole aikaisemmin oluita siltä maistanutkaan. Ja aina uuden panimon oluiden maistaminen, niin se on hieno juttu. Tai siis kyseessähän oli uusi panimo, mutta itse en ole kyseiseltä panimolta vielä mitään maistanut. Joten minulle uusi. Oluen nimi on In Between Days. Kyseessä on Pale Ale ja humalat näyttäisi olevan Mosaic ja Brew 1. 4,9% ja siinä se on meillä lasissa. Hyvin suoraviivainen, mallaspuolella ei juurikaan ihmeitä, hyvin vaaleahkon tuntuinen mallaspohja. Ripaus trooppista hedelmää, mutta enimmäkseen sitruksisuutta. On sillä aika reilusti myös tuommoista yrttisyyttä. Sitten se ensipuraisu. Maku on sitä, mitä tuoksukin antoi olettaa. Eli jatkaa sitä suoraviivasta tatsia. Ja ei se, niin kuin maltaan osalta niin ei tule juurikaan mitään esille. Mutta sitten humalien osalta niin mennään just sillä sitrus, trooppinen hedelmä, yrttisyys. Ja se toimii. Se toimii. Hyvin virkistävä, raikas ja niin kuin sanoin, suoraviivainen. Kyllä. Ja niin kuin aikaisemmillakin videoilla, niin tarkempi arvio löytyy tuolta alhaalta. Ei siis en tarkoita tätä kissaa, vaan sieltä lisätietoboksista, mikä on tuossa videon alla. Mutta Tepon kanssa sanotaan, että näkemiin.